Tervetuloa mukaan tämänpäiväiseen avaralukio-ohjelmaan. Tänään tutkimme Sherwoodin metsän laitamilla lahoavaa Salmen koulua, tai tarkemmin sanottuna Pyhärven lukiota. Mietit varmaan, että mikä lukio, mutta ei se mitään. Niin mietin minäkin. Eiköhän lähdetä matkaan. Olemme saapuneet tänne vankilan näköisen rakennuksen eteen, joka ei ole vankila, vaan itse asiassa koulu. Tämä koulu on tunnettu myös hienoista taideteoksistaan. Ja onhan nämä betonipatsaat kieltämättä aika komia. Tämä katos on pitkä kuin nälkävuosi. Täällä on hyvä yläastelaisten majailla, kun eivät he itse edes osaa ulkovälitunneille mennä. Eipä se ole ihmekään, kun heiltä on evoluution seurauksena hävinnyt pitkät sukat ja kalsat. Tämä tässä on oppimislaitoksen aula. Tätä pitkin uhanalainen laji, lukiolainen, vaeltaa iloihinsa. Joku voisi luulla, että nämä portaat vievät taivaaseen, mutta ne oikeasti vievätkin lukiotiloille. Joskus yläastelaiset tekevät suuria ryhmittymiä portaiden juureen, jolloin lukiolaisen on hankala siirtyä tiloihinsa. Tässä meille avautuvat lukion oleskelutilat. Täällä lukiolainen viettää suurimman osan päivästä. Siinä oli tämän lukion suurin alfa-uros, jota kaikki opiskelijat väistelevät parhaansa mukaan. Tämä käytävä on lukiolaisen elinympäristöä. Käytävä on koristeltu puisilla penkeillä ja ilmoitustauluilla, joihin on liimattu matemaattisia julisteita. Penkille en kehtaisi edes reppuani jättää, mutta on käytävällä sentään puinen täysin tyhjä kaappi. Lukion käytävillä näkyy joskus myös harvinaisia yksilöitä. Hei, siinä menee aito lukiolainen. Eiköhän vilkaista vähän lähempää. Lukiolaisten kanta on romahtanut nykyisen pullamössösukupolven laiskuuden takia. Toinen syy kannan romahtamiseen on nykyisten ammattikoulujen helppous. On tullut aika päivän ensimmäisen oppitunnin. Nyt seuraamme, selviävätkö abiturientit pitkän matematiikan tuplatunnista vai eivät. Pitkän matikan opiskelijoiden kanta on romahtanut. Ilmeisesti luonto kärsii heikommat pois joukosta. Myös tämä kyseinen yksilö on täysin kujalla johtuen lajille tyypillisestä piirteestä, eli antisinnikkyydestä. Tässä meillä on lähikuvassa matikan opiskelija Eeli, ja tässä näette hänelle maailman tärkeimmän matematiikan kaavan, eli kymppiparit. Ja tällä kaavalla kaatuu vaikka saatana mammutti! No niin, ja viime tunnin jälkeen annoinkin teille sitten kotitehtäväksi tutkia sitä suoraa. Eli tässä meillä on suoran yhtälö. Eli y on kx plus b. Eli kertoisitko, mitä tuo k tuossa yhtälössä meinaa? Kun abi joutuu odottamatta kysytyksi, se aktivoi välittömän puolustusmekanismin. Ensimmäinen reaktio on hidas katsekontakti, jonka tarkoitus on ostaa aikaa. Toisena keinona se alkaa selata muistiinpanojaan, toivoen, että vastaus ilmestyy kuin taikaiskusta.
En kyllä nyt osaa. Niin, no etpä tietenkään. Oissa se varmaan helpompi, kun tekisit joskus sinäkin niitä kotitehtäviä, kun minä olen täällä ainut, joka niitä tekee. Se on se kulmakerroin. Eli K. Matikan tunnin päätyttyä abilauma purkautuu luokkahuoneesta kuin gaseelilauma, joka on juuri välttänyt saalistajan kynnet. Joillakin on katseessaan voiton riemu, he ymmärsivät edes osan tunnista, kun taas toiset tuijottavat eteensä eksyneinä mietiskellen, onko derivaatteja mahdollista käyttää muuhun kuin henkiseen kärsimykseen. Tunnin jälkeen abit hajaantuvat kukin omille paikoilleen keräämään motivaatiota. Toiset kahvioon ja toiset pöydille. Lauman viisaimmat ja vanhimmat oleskelevat omissa oloissaan kahvion suojassa. Monesti lauman nuoret yksilöt yrittävät kammeta kahvion suojaan, mutta lauman vanhimmat urokset tekevät nopeasti selväksi, että sinne ei ole tulemista. Muutaman seuraavan vuoden aikana ykköset oppii lauman käytössäännöt. Moro moro. Mä tulin tänne. Ulos. Nuoren uroksen ulosheiton jälkeen vanhimmat yksilöt jäävät juomaan kahvia ja miettimään ankkamaisia elämän suuria kysymyksiä, kuten mikä YO-kokeen kysymystyyppi kaataa mut ja voiko fysiikan kaavoilla laskea, kuinka monta tuntia unta on minimissään pakko saada. Tämän mysteeripussin ilmestyminen lukion tiloihin on saanut urokset hämilleen. Eihän nämä ilmapallot pysy edes käsissä. Tämä Uno-pelien alfa-uros on saanut itselleen nuoren kilpailijan, joka yrittää horjuttaa alfan valta-asemaa abi-yhteiskunnassa. Kun lauman nuorin alkaa hänelle kukkoilemaan, alfa vetää kuitenkin +4 kortin taskustaan ja nuori haastaja joutuu vetäytymään häpeällisesti. Uno. Mitä? Uno! Suuren Uno-voiton jälkeen on tullut kuitenkin aika palata todellisuuteen. Alitunti on loppunut ja abiturientit lähtevät vaeltamaan takaisin oppitunneille. Tällä kertaa välitunti olikin pidempi, kun abit osasivat ennakoida historian opettajan liukuvan työajan. Nyt on kuitenkin tullut aika vihdoin siirtyä luokkaan, kun Vesa saapuu paikalle. Jaa, meilläkö alkoi jo vartti sitten? Hereillä pysyminen vaatii äärimmäistä tahdon voimaa. Myös tämä kyseinen abi on lähellä nukahtamista, mutta hänen kehittynyt reaktiotaitonsa pelastaa hänet nukahtamiselta. Abien vireystila laskee päivän edellistä. Erityisesti tällä historian tunnilla abit joutuvat todelliselle koetukselle. Ja tässä meillä onkin 3 yleisintä abityyppiä. Passiivinen tarkkailija istuu hiljaa, mutta sisäisesti taistelee unta vastaan. Tämä onkin abityypeistä yleisin. Muistiinpanojen merkkaaja näyttää ahkeralta, mutta kirjoittaa vihkoon lähinnä piirrettyjä tikkuukkoja tai pelaa ristinollaa itseään vastaan. Keskittynyt yksilö. Harvinainen, mutta todistettavasti olemassa oleva abien alalaji, joka todella kuuntelee ja osallistuu opetukseen. Kun tunti päättyy, abi nousee ylös ja yrittää näyttää siltä, ettei ollut odottanut hetkeä koko tuntia.
Liike on rauhallinen opettajan nähden, mutta heti käytävän puolella pakorefleksi ottaa vallan. Kylläpäs pojilla oli kiinni. Apit ovat juuri lähdössä ruokatunnille, jonka jälkeen heitä odottaakin äidinkielen tuplatunti. Tänään taitaa olla ruokana tikka masala, ja se on muuten Nanna. Apit ovat juuri tulleet syömistä. Seuraavaksi lähdemmekin kurkistamaan apien tupla äikän tunnilla. Äikän tunnilla onkin tarkoitus kirjoittaa... No tuplaa äikkä seuraavaksi. Lähettekö kotiin? Lähdetään vaan, ei se no tosiaan. Siinä taisikin olla tämänkertainen jakso. Ensi viikolla tutustumme Iisalmen ammattikoulun logistiikkapuoleen. Minä olin abiturientti Paulus. Kiitos ja kuulemme.